Horse Show on ratsastusurheilun näyteikkuna. Tämä tapahtumana on ihan ainutlaatuinen, kun kaikki suuret maailmantähdet, mitä harvoin näkee livenä, tulee Helsinkiin. You know, you have a lot of mix of riders, some top riders, some riders a little bit below that. It's a great atmosphere, and I think a lot of people like to come and watch it. I just think it's very well organised. Everyone's very good and accommodating, and it's great to be here. The crowd is very good. Everybody is very friendly here, and so we have a good time always here in Helsinki. Täällä on tosi upeita hevosia, tietysti hienoja suorituksia. Ihana tunnelmahan täällä on, että kyllä on hevosihmisen ihan ykköspaikka aina syksyllä. Parasta täällä on hevoset, ihmiset, tunnelma, kaikki. Et tapahtumana tää on paljon enemmän kuin pelkkä hevoskilpailu. Pääsee nauttimaan ratsastajista, maailman huippu-urheilijoista ja sitten vielä noin viihteelliset osiot, ne tuo siihen oman lisänsä, joten tää on nautinto. Tämähän on ainutlaatuinen megatapahtuma suomalaiselle yleisölle saada nähdä maailman huippu, eliitti. Mua kiinnostaa nähdä kaikkia huippuratsastajia. Tullaan katsoa aina, että mitä ajankohtaista alalla liikkuu. Näkee hyvää ratsastusta ja tapaa tuttavia ja se on sosiaalinen tapahtuma. Nämä shoppailut ja kaikki. Täällä tulee koko Suomi tulee tänne, me saadaan meidän tuotteet esiin markkinoille. Se on sitä kaikkein tärkeintä näkyvyyttä ja markkinointia. Mä oon tässä Soneran pisteellä töissä. Meillä on tässä onnenpyörä pyörimässä ja hirveä jono tonne oville asti, että kyllä lapset ainakin tykkää. Kyllä noi satulahuovat, missä on aidot Swarovskit, niin näyttää menevä kuin kuumille kiville. Muistutetaan vähän asiakkaita, että ollaan olemassa ja meiltä voi tulla sitten hakemaan sitten niin kuin vuoden mittaan. Kyllä ehdottomasti on tärkeä tapahtuma meille. No kyllä me käytiin heti ottamassa rundi, että minne me mennään sitten jossain vaiheessa vähän shoppailemaan. Joo. Mä pääsin aina mukaan näille rundeille. Siis se, miten glamorous tämä horse show on, mä olin todella yllättynyt. Totta kai hevoset on pääasiassa ja tämä niin kuin rakkaus hevosiin, mutta ihmisethän on niin panostaa tänne ja tämä näkee, että täällä on kaikki tehty tosi hienosti. Tehkää työnne ilolla ja innolla. Jos on iloa, niin silloin on myös motivaatiota ja on vastaanottokyky parhaimmillaan. Kyllä tämä on joka vuosi ihan vuoden kohokohta ja mun ehdottomasti suosikkikilpailu ja tosi hieno kilpailla täällä kotiyleisön edessä aina. I think it's really nice show. The crowd is cool. People are really nice, and as soon as you're in the ring, you know, or you feel the atmosphere, that it's really something special. Yhdessäoloa ja hienoja esityksiä. Se on tämä. Se on kaikki tämä. More than a horse show, be there.